Hei, olen Marjo Silander ja Suomen CP-liiton toiminnanjohtaja. Yksi liiton toiminnan kulmakivistä on näkyvä vaikuttaminen. Haluamme tuoda sitä tänä keväänä esille näin somevideoiden kautta. Tänään kerron, mitä monipuolinen vaikuttamistyö CP-liitossa pitää sisällään. Tuemme esimerkiksi jäsenyhdistysten tekemää vaikuttamistyötä paikallisella ja alueellisella tasolla. Jäsenyhdistysten edustajia on myös paikallisissa vammaisneuvostoissa tai yhteistyöverkostoissa vaikuttamassa suoraan oman asuinkuntansa vammaispoliittisiin asioihin. Vaikuttamistyöhön kuuluu vammaispoliittisten asioiden seurannan lisäksi jatkuva lausuntojen ja kannanottojen laatiminen esimerkiksi lakiuudistuksiin. Hallituksemme seuraa kokouksissaan ajankohtaisia asioita. Tällä hetkellä osallistumme aktiivisesti vammaispalvelulain uudistamistyöhön. Olemme pitäneet molemmissa jo pidetyissä kuulemistilaisuuksissa puheenvuorot ja kommentoineet lakiesitystä kirjallisesti. Olemme antaneet myös muun muassa vammaisalan ammattitutkintoon ja arpajaislain uudistukseen liittyvät lausunnot tänä vuonna. Vaikuttamistyössä eri verkostot ja yhteistyö muiden järjestöjen kanssa on meille tosi tärkeää. Olemme myös vammaisfoorumin jäsen ja CP-liitolla on siellä hallituksessa oma edustaja. Aikana ennen pandemiaa vaikuttamistyöhömme kuului myös runsaasti päättäjien tapaamisia. Esimerkiksi vuonna 2019 vierailin eduskunnassa lähes 10 kertaa tapaamassa kansanedustajia. Liitolla on tapana myös kutsua kansanedustaja liittokokouksen puheenjohtajaksi ja tämä on tärkeä tapa kertoa toiminnastamme päättäjille. Ensi viikkoon!